It's a privilege to be here with you this evening. I'm going to bring the word of God. And before I bring the word of God, and before I introduce myself, niin minä esittelen itseni. There is something I want to say. Ja ennen omaa esittelyäni on vielä jotain, jota haluan sanoa. And this is about the worship. Ja se on tästä Jumalan palveluksesta. And worshiping God. Ja Jumalan palvelusta Jumalaa kohtaan. There are three elements that God created. On kolme elementtiä, jotka Jumala teki. And the purpose of God creating them. Ja se syy, miksi Jumala nämä loi. Was that they may praise God. On se, että me voisimme ylistää Jumalaa. But the devil being so crafty. Mutta koska paholainen on ollut niin ovela. For you know that in heaven, sillä tiedetään, että taivaassa. Lucifer was the leader of the worship team. Lucifer oli ylistyskuoron johtaja. And he knew how pleasant or how happy God is when he's being worshiped and praised. Ja hän tiesi, kuinka onnelliseksi Jumala tulee siitä, kun hän and so when he rebelled, ja se, kun hän lankesi, and thrown down here, ja oli, ja heitettiin tänne, he knew in his mind, hän tiesi mielessään, that when the children of God praise God, että kun Jumalan kansa ylistää Jumalaa, God will be happy, Jumala on onnellinen, and then God will bless them. Jumala silloin myös siunaa. And what did the devil do? Ja mitä paholainen teki? He took the worship to himself. Hän otti ylistyksen itselleen. And take it to the places where he, the devil, is worshipped. Ja vei sen paikkoihin, mistä paholaista ylistetään. I don't know in this country. En tiedä tästä maassa. But back home. Mutta kotona. If you go to the bar. Jos menet baareihin. The discotheque. Niin se on where everything is done for the devil. Jossa kaikkea tehdään paholaista. People worship with their own strength and their own might. Ja ihmiset ylistävät sieltä ja palvelevat sieltä. And so the devil is happy. Jotta paholainen olisi onnellinen. And he cheats the children of God. Näin hän pettää Jumalan kansaa. But when you go before God. Että kun sinä menet Jumalan eteen. You go when you are humble. Menet oikein nöyränä. It's a lie of the devil. Se on paholaisen valhe. David praised the Lord. Yeah. David ylisti Jumalaa. I don't want to waste time on that. En halua tähän nyt käyttää aikaa. But I'm just telling you how it is good to worship the Lord. Vaan haluan kertoa, kuinka hyvää on palvelee Jumalaa. Ne kolme elementtiä, että Jumala loi. That was the heaven. Se oli taivas. Fire. Tuli. And water. Ja vesi. And the earth. Ja maa. Four elements. Neljä elementtiä. That what worship God. Jotka kaikki ylistivät Jumalaa. In heaven. Taivaassa. The host in heaven worship God day and night. Taivaallinen joukko ylistää Jumalaa yöt ja päivät. Se on water. Vedessä. Praise God. Ylistys Jumalalle. Go to a valley where the water is flowing down. Silloin kun vesi valuu alas. That rolling and sound you hear. Se ääni, mikä kuulet veden palvelusta, se on Jumalan ylistystä. Go to a fire where the fire is burning. Ja kun tuli palaa, you hear the praise God. Niin sinä kuulet myös tulen liekeissä Jumalan ylistyksen. One thing, mutta yksi asia, that God created, jonka Jumala loi, had no opportunity to praise him. Niin sillä ei ole mahdollisuutta ylistää. And that was the earth. Se on maa. So what did God do? Niin mitä Jumala teki? He took the soil. Hän otti maata. Created man. Hän teki siitä miehen. He created him. Ja laittoi hengen. So that the earth can praise God. Hallelujah. Näin myös maa. And that is you and me. Ja se on sinä ja minä. Hallelujah. So we need to praise God. Niin meidän tulee ylistää Jumalaa. Yes. Praise God. Hallelujah. Amen. So it is wonderful, my brothers and sisters. Ja on ihanaa, siskot ja veljet. To praise the Lord. Ylistää Jumalaa. Feel very happy when you praise the Lord. Olen onnellinen, kun me ylistää Jumalaa. Hallelujah. Do you know? Tiedätkö? When you praise God. Kun ylistät Jumalaa. And when you worship him. Ja sinä palvelet häntä. He comes down. Hän tulee alas. Because he wants to know. Sillä hän haluaa tietää. Who is that praising me? Kuka se on se, joka minua ylistää? And he comes happy. Ja hän tulee onnelliseksi. Hallelujah. You remember Peter and Silas when they were in jail? Muistatko, kun Pietari ja Silas olivat vankilassa? At midnight.
aivan keskellä yötä. They said no. He sanovat nyt. If you are chained, vaikka olivat kahleissa. We want to lift our voices to the Lord. Haluamme nostaa äänemme Jumalan. And as they were praising. Ja kun he ylistivät. The doors of iron. Ja silloin kahleet kahleet. So it is wonderful. On ihmeellistä ylistää. Hallelujah. Thank you so much. Kiitos niin paljon. I'm not very much of your time. En tiedä paljon teidän aikanne. I love my interpreter. Olen rakastanut tutkijani. I knew her very long time ago. Olen tuntunut hänet todella pitkään. In fact, I have many friends here who I've met in Kenya. Täällä on paljon ihmisiä, jotka olen tavannut Keniassa. You know, God will help her interpret for me. Ja nyt Jumala auttaa meidän tulkkia tulkkaamaan minulle. Sitten minä ja myös se, että minä en mene liian nopeasti eteenpäin. Mutta ennen kuin menen eteenpäin, niin annetaan, että esittelen itse. My name is Nicholas Olo. Minun nimeni on Nicholas Olo. I'm the bishop of Zion Harvest Mission in Kenya. Olen Zion Harvest Missionin piispa Keniassa. You all have pastors visited the church in Kenya. Tämä veli joka vieraili Keniassa. I'm married with one wife. Olen naimisissa ja minulla on yksi vaimo. With six children. Mutta kuusi lasta. Hallelujah. I have another family. Minulla on myös toinen perhe. And that is the church which I'm leading. Ja se on se kirkko, mitä minä johdan. That is a very large family. Se on erittäin suuri perhe. They all, you know, look at the leader. Tiedättehän, että he kaikki katsovat johtajansa. As you know, in Kenya there are so many needs. Ja Keniassa siellä on niin paljon tarpeita. One of the needs is the work they are doing with my dear friend, our husband, here we see her. Ja yksi tarve, mikä on se, minkä puolesta minun ystäväni hänen puolisonsa tekevät työtä. Ja kun minä seison täällä ja saatan. Many people in Kenya are going without food because of drought in the country. Ja niin monet ihmiset Keniassa ovat tällä hetkellä ilman ruokaa nälissään, koska siellä on niin kuivaa täällä. So it is terrible down there. Ja siellä on todella huonot olosuhteet. But still they are praising their God. Mutta silti he ylistävät Jumalaa. You people have a good reason to praise the Lord. Teillä ihmiset, teillä on erittäin hyvä syy. Because God has blessed you with so many material things. Sillä Jumala siunaa teitä niin paljon materiaalia. That you really need to praise God for that. Todella teidän tulee ylistää Jumalaa tässä. But back home. Mutta kotona. Despite all the problems. Kaikista ongelmista huolimatta. We still praise God. Me silti ylistämme Jumalaa. Hallelujah. Amen. I want to thank you so much. Haluan kiittää teitä niin paljon. For the wonderful welcome I've received from you people. Siitä ihanasta tervetuloa toivotuksista, jonka olen saanut teiltä, ystävät. The way I've been welcomed. Se tapa, millä minut on otettu vastaan. I feel like a small king in a small world. Niin minusta tuntuu, että olen ihan pieni lapsi pienessä maailmassa. My host has really taken good care of me and his dear wife. Ja minun isäntäperheeni he pitävät todella hyvää huolta minusta. When I arrived, she welcomed me very warmly in her house. Ja kun minä tulin Suomeen, niin hän toi minulle oikein lämpimästi. Yesterday I had a wonderful meeting with your church leaders here. Ja eilen minulla oli aivan ihana tapaaminen teidän seurakunnan johtajien kanssa. And so I feel encouraged. Ja minä tunnen olevani rohkaistu. And I feel I'm the right people. Be our friends. Ja minä uskon, että olemme juuri oikeat ihmiset, jotka voimme olla ystäviä keskenämme. And I'm sure my coming here. Ja uskon, että minun tulemineni tänne. Will further strengthen the relationship. Niin se tulee vahvistamaan meidän yhteyksiä. Between Zion here in Helsinki. Zionin täällä Helsingissä. And Zion in Kenya. Ja Zionin välillä Keniassa. Because we value Zion as Zion in Helsinki. Sillä me arvostamme Zionia Helsingissä. As the mother and father of Zion in Kenya. Se on meidän Zion kirkon äiti tai isä Keniassa. Why? Miksi? Because. Koska. The Zion in Kenya started with missionaries from here. Sillä Zion Keniassa on saanut alkunsa lähetyssaarnaajista, jotka tulivat Zionista Helsingissä. This church gave birth to another church in Kenya. Niin tämä seurakunta on antanut synnyttämisen. Praise the Lord. Ylistys Herralle. Sorry, that is English. There are two things that we can understand. On kaksi yhteistä kieltä, jota voimme ymmärtää. That is hallelujah. Hallelujah. And amen. Amen. You go everywhere, hallelujah.
Me pidetään se halleluja. And amen. Ja amen. So we can. Me voimme ainakin tällä tasolla kohtaa. Now quickly I want to go to the word of God. Ja nyt haluan mennä Jumalan sanaan. And I want my sister read in your language, because my read, but some of you don't understand. Ja pyydän minun sisältäni lukemaan tämän. And we are going to read in Matthew's chapter 5. Ja luemme Matteus luku 5. From 1 to 12. Ensimmäisestä jakeesta 12. And then we read from Isaiah. Ja sen jälkeen luemme Jesajasta. 53. 53. And then let my sister read that. Ja sisaren lukee myös sen. There are others that may read, but these are very important. Mutta on jotain, jota aion lukea, mutta nämä ovat erittäin tärkeitä. Thank you, Asimia. Ja nyt sisaren lukee. Nähdessään Matteus 5, 1-12. Nähdessään kansanjoukot Jeesus nousi vuorelle. Hän istuutui ja opetuslapset tulivat hänen luokseen. Silloin hän alkoi puhua ja opetti heitä näin. Autoita ovat hengissään köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autoita murheelliset, he saavat lohdutuksen. Autoita kärsivälliset, he perivät maan. Autoita ne, joilla on vanhuskauden nälkä ja jano, heidät ravitaan. Autoita ne, jotka toisiaan armahtavat, heidät armahdetaan. Autoita puhdas sydämiset, he saavat nähdä Jumalan. Autoita rauhantekijät, he saavat Jumalan lapsen nimen. Autoita ovat ne, joita vanhuskauden vuoksi vainotaan. Heidän on taivasten valtakunta. Autoita olette te, kun teitä minun tähteni herjataan ja vainotaan, ja kun teitä valheellisesti puhutaan, kaikkea pahaa. Ilotkaa ja riemutkaa, sillä palkka, jonka te taivassa saatte, on suuri. Niin hän vainottiin profeettojakin, jotka eivät ennen teitä. Korjataan tämä seuraava raamattu ja on Jesaja 61 ja siitä ensimmäistä viidenteen. Herran henki on minun ylläni, sillä hän on voidellut minut. Hän on lähettänyt minut ilmoittamaan köyhille hyvän sanoman, parantamaan ne, joiden mieli on murtunut, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kahlehten kirpaamista, julistamaan Herran riemuvuotta, päivää, jona Jumalamme antaa palkan. Hän on lähettänyt minut lohduttamaan kaikkia murheellisia, antamaan Sionin sureville kyynelten sijaan ilon öljyä, hiuksille turkan sijaan juhlapäähineen, murheisen hengen sijaan ylistyksen viitan. Heitä kutsutaan vanhuskauden tammiksi, Herran tarmiksi, jonka hän itse on istuttanut osoittaakseen kirkkautensa. He rakentavat jälleen ammoin raunioituneet asumukset isiensä autioiden tilat ottavat käyttöön, pystyttävät hävitetyt kaupungit uudelleen ja ottavat viljelykseen kauan autioina olleet maan. The last one is Isaiah 53 now. Ja viimeiseksi vielä Jesaja 53 ja 1-5. Kuka uskoo meidän sanomamme, kuka ymmärtää Herran käsivarren voiman? Hän kasvoi Herran edessä kuin vähäinen verso, kuin vesa kuivasta maasta. Ei hänellä ollut vartta, ei kauneutta, jota olisimme ihailleen katselleet, ei hahmoa, johon olisimme mieltyneet. Hyljeksitty hän oli ihmisten torjuma, kipujen mies, sairauden tuttava, josta kaikki käänsivät katseensa pois. Halveksittu hän oli, me emme häntä minään pitäneet. Kuitenkin hän kantoi meidän kipumme, otti taakaksemme meidän sairautemme. Omista teoistamme uskoimme hänen kärsimän rangaistusta. Luulimme Jumalan häntä niistä lyövän ja kurittavan. Vaikka meidän rikkomuksemme olivat hänen lävistäneet ja meidän paattekomme hänet uhjoneet. Hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parantuneet. Let's pray. Rukoakaamme. Father, in Jesus' name, I want to thank you this evening. Isä Jeesuksen nimessä haluan kiittää tästä illasta. Your word does not come from heaven with not what it's come to do. Sinun sanasi tuli taivaasta tekemään sitä, mitä sen tulee tehdä. Our hearts is the ground where your word rests and germinates fruits. Ja meidän sydämemme on se maaperä, jossa sinun sanasi kylvetään ja missä se kantaa hedelmää. I want to thank you for this word this evening. Haluan kiittää tästä sanasta tänä iltana. That we will find room in our hearts. Että se löytää tiensä meidän sydämeen. And then it will change us, O Lord. Ja se
muuttaa meidät, Herra. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. Thank you for being with us here. Kiitos, että olet kanssamme täällä. In Jesus' name I pray. Jeesuksen nimessä rukoilen. Now Jesus, after preaching, Jeesus sen jälkeen kun hän saarnasi, he went to the mountain, what we call the Beatitudes in English. Ja hän meni vuorelle, jota kutsumme. And he started to preach the gospel. Ja hän alkoi saarnata evankeliumia. What we know as the Sermon on the Mountain. Ja jonka tunnemme vuorisaarnaksi. And he started by saying. Ja hän aloitti sanomalla. Blessed are they. Siunattuja autoja ovat ne. Blessed are they. Autoja ovat ne. Blessed are they. Autoja ovat ne. If you read, you see what it means. Ja kun sinä luet, niin ymmärrät, mitä se tarkoittaa. If you preach this gospel in my country. Ja jos saadaan tätä evankeliumia minun maassani. Without understanding the text or the concept. Ilman että ymmärrät sitä konseptia tai sitä tekstiä. People will not understand what you are talking about. Ihmiset eivät ymmärrä mistä sinä puhut. Or if you take this thing to the physical, not spiritual. Jos otat tämän sanan fyysiseksi, ei. Still you will not understand what Jesus was trying to say here. Niin siltikään et ymmärrä mitä Jeesus tässä haluaa sanoa. Because one may ask. Sillä voidaan kysyä. How does he say I'm blessed and in such a situation? Miten hän voi sanoa, että minä olen siunattu sellaisessa tilanteessa? But Jesus, mutta Jeesus, was trying to focus, make us focus our mind. Mutta Jeesus hän halusi, että meidän mielemme olisi kiinnittyneenä. To the principle or in heavenly kings that we may be the sons and children of the Father. Niihin taivaallisiin periaatteisiin, taivaalliseen kuninkaaseen, jonka tyttöjä, tyttäriä ja poikia me olemme. Jesus knew. Jeesus tiesi. That he Jesus. Sorry. He Jesus. Että hän Jeesus. Is able to do everything. Hänellä on kaikki mahdollista. Is able to keep mankind. Hänellä on mahdollisuus pitää ihminen. But there is one thing that you and me must do. Mutta on eräs asia, jota sinun ja minun tulee because tehdä. He came to redeem us. Sillä hän tuli vapauttamaan meidät. He came to buy us for God to go to heaven. Hän tuli ostaakseen meidät takaisin Jumalalle. He shed his blood on the cross. Hän vuodatti verensä ristillä. When he knew the devil in the Eden had taken all the authority we had were given. Sillä hän tiesi, että paholainen otti Edenissä kaiken sen auktoriteetin, mitä meillä oli. He knew all the peace that the man had. Hän tiesi, että kaikki se rauha, mikä ihmisellä oli. All the authority that the man had. Kaikki se valta, mikä ihmisellä oli. The devil took away when he listened to the lies of the devil. Niin paholainen otti sen pois ihmiseltä, kun ihminen kuunteli paholaisen. No wonder when Jesus came to the world. Ja kun Jeesus tuli maailmaan. The first thing that happened, the Spirit took him onto the mountain to pray. Niin ensimmäinen mitä tapahtui oli, että henki vei hänet vuorelle rukoilemaan. And when he was there. Ja kun hän oli siellä. The devil appeared again. Niin silloin paholainen näyttäytyi. The devil wanted to destroy the salvation that we are enjoying today. Ja paholainen halusi tuhota sen pelastuksen, josta me tänään voimme nauttia. And he went and told Jesus. Ja hän meni ja kertoi Jeesukselle. If you are truly the son of God. Jos olet todella Jumalan poika. Why don't you make these stones to be food because you are hungry? Miksi et tee näistä kivistä leipää, koska sinähän olet nälkäinen. He told Jesus. Hän sanoi Jeesukselle. If you bow and worship me. Jos sinä kumarrut ja palvelet minua, I'll give you all these things of the world. Niin minä annan sinulle kaikki nämä asiat tässä maailmassa. A pure lie. Todellinen valta. The devil has nothing. Paholaisella ei ole mitään. The devil has created nothing. Ja paholainen ei ole luonut mitään. The devil can give nothing. Paholainen ei voi antaa mitään. Except what the Bible says in John 10, chapter 10. Paitsi se, mitä Johanneksen 10:10 sanoo. He only came to steal,
Hän tuli vain varastamaan. To destroy. Tuhoamaan. And to kill. Ja tappamaan. But you know one thing. Mutta ei muuta. When the war started in heaven. Kun alkoi taivaassa työ. He was defeated. Hän oli and thrown down here. Kun hän aloitti kapinassa taivaassa. And so he knows very well. Niin hän tietää hyvin. If he starts war again. Jos hän aloittaa taistelunsa jälkeen. He cannot win the war. Niin hän ei tule voittamaan. So what is he doing? Niin miksi, mitä hän tekee? He's using tricks and lies. Hän käyttää temppuja ja valheita. The way he did in the Garden of Eden. Se tapa, millä hän teki Edenin puuta. When Adam was peaceful. Kun Adam oli aivan rauhallinen. When Adam was communicating with God. Ja Adam piti yhteyttä Jumalaan. God would come and visit him. Ja Jumala pystyi tulemaan. They would share with God. Hän pystyi jakamaan asioita Jumalan kanssa. One time God see that his son is lonely. Ja kun Jumala näki, että Adam oli yksinäinen. God says, I'll give him Eve for help. Niin Jumala sanoi, anna hänelle avun. And the devil knew. Ja paholainen tiesi. The only way to break this relationship. Ainut tapa rikkoa tämä yhteys. Is to make him. On tehdä hänestä. Do the opposite in God's word. Ja tekemään jotain vastoin Jumalaa. So he comes and says. Niin hän sanoo. Tulee is it true God said? Onko totta, että Jumala of course sanoo? He knew God said. Totta kai hän tiesi, että Jumala on sanonut sen. Siksi but he wanted to confuse the mind of mutta Adam. Mutta hän Adamin ja Eevan mielen. And then when Adam said yes, ja kun Adam sanoi, että kyllä, he again went further and said, niin hän uudelleen sanoi, no, it cannot be that way. Hän sanoi, ei se voi näin olla. Praise the Lord. Ylistys Jumala. And that is why sometimes, ja näin joskus, we want to do what we want to do, me haluamme tehdä, mitä haluamme to tehdä, please our master, meidän Herramme, but in our minds, mutta meidän mielessä, if we don't, submit to the Holy Spirit. Jos emme antaudu Pyhälle Hengelle. We will find ourselves doing the opposite. Niin huomaamme tekevämme aivan päinvastaista. And the Bible says. Ja Raamattu sanoo. The only sin that is great. Ja ainut mikä on suurta. Is disobedience to the word of God. Ainut asia mikä what is not what is sin. Disobedience. Ja suurin synti on tottelemattomuus Jumalan sanaa kohtaan. And so God knew all this and sent Jesus Christ his son. Ja Jumala tiesi kaikki tämän ja siksi hän lähetti Jeesuksen Kristuksen hänen poikansa. And so what are we saying here? Ja mitä me näemme täällä? When Jesus was preaching these blessings in the mount. Kun Jeesus saarnasi näistä siunauksista vuorella. Verse 4 says, only those who mourn truly understand the need for comfort. Ja hän sanoi, että autoret ovat murheelliset, sillä he saavat lohdutusta. So you say, happy day, blessed day who mourn. Ja hän sanoi, että minä siunaan niitä, jotka surevat. But only those who mourn truly, who seek God with their heart. Minä lohdutan heitä, jotka murehtivat ja etsivät Jumalaa sydämessään. And we cannot complete this message without Isaiah 53. Ja emme voi tätä lopettaa ilman Jesaja 53. Because in Isaiah 53. Sillä Jesaja 53. That's why Jesus says. Jeesus sanoo. Tämän vuoksi Jeesus sanoi. The Spirit of God is upon me. Jumalan henki on minun päälläni. Because the Lord has anointed me. Sillä Jumala on minut voidellut. To preach good tidings unto the meek. Jotta voisin lähettää hyvää sanomaa. He has sent me. Hän on lähettänyt minut. To bind up the broken hearted. Parantamaan ne, joilla on murtuneet sydämet. You may have material things, it's very right. Sinulla voi olla paljon materiaalisia asioita ja se on ihan ok. But in your heart, in your mind. Mutta sinun sydämessäsi, sinun mielessäsi. You still don't feel peace and comfort in your life. Sinä et tunne rauhaa ja tyytyväisyyttä. So Jesus says, God has anointed me. Ja silloin Jeesus sanoi, Jumala on voidellut minut. To preach the good tidings to the meek. Tuoda tätä hyvää sanomaa heille. The meek are those ones who diligently seek after God.
niille ihmisille, jotka todella etsivät Jumalaa. Who yield unto the Holy Spirit? Jotka kääntyvät Pyhän Hengen puoleen. Who go before God with their needs, despite the position where they are in? Ja jotka tulevat tarpeidensa kanssa Jumalan eteen, riippumatta siitä, missä tilanteessa he ovat. And to bind up the broken hearted. Ja silloin Jumala parantaa särkyneitä. I know even here tonight. Tiedän, että tänään. There must be people whose hearts are broken. On ihmisiä, joiden sydän on murtunut. Maybe your marriage is not right. Kenties sinun avioliittosi. Maybe your relatives, the way they live is not right. Kenties sinulla on murhetta sukulaisille. Maybe there's problem in your mind or in family. Jos kenties sinulla itsellesi on murhetta sinun perheessäsi. Cross the world. Sillä tämä näitä tapahtuu läpi maailman. What am I saying? Mitä sanon? Material things only. Vain materiaaliset asiat. Ne eivät voi pelkästään. The happiness. Materiaaliset asiat eivät voi tuoda onnea. That God can give. Sitä onnea, mikä Jumala voi antaa. Material things alone. Materiaaliset asiat cannot solve. Eivät voi ratkaista. The problems. Niitä ongelmia. That the devil. Joita paholainen. Implicate in our lives. Jota paholainen tuo meidän elämään. And that's why Jesus came. Ja sen siksi Jeesus tuli. To proclaim. Ja hän tuli vaatimaan. The liberty. Vapautta. To the children of God was given to God. Hallelujah. Amen. He says. Hän sanoo. To proclaim liberty. Julistamaan vapautta. To the captives. Niille, jotka ovat vankeudessa. Opening the door. Ja avaamaan ovet. The prison. Vankiloissa. Of them that are bound. Niitten, jotka ovat sidottuja. You know when I talk of being bound here. Kun minä puhun sidotuista täällä. You can be bound in your mind. Sinä voit olla sidottu mielessäsi. In Africa, suicide is very common. Afrikassa itsemurha on hyvin tavallista. The devil can put you in a small prison in your mind. Paholainen voi laittaa sinut. And then you see the world as if it is too small. Ja sitten sinä näet maailman aivan kuin se olisi aivan liian pieni. And you make everybody your enemy. Ja silloin näet, että kaikki ovat sinun vihollisia. And then you feel everybody hates me. Ja sitten sinä tunnet, että kaikki minua vihaavat. Nobody cares for me. Kukaan ei pidä minusta huolta. What can I do in this world? Mitä minulla on tekemistä tässä maailmassa? I don't have a reason to live in this world. Minulla ei ole mitään syytä elää tässä maailmassa. Everything is negative. Kaikki on negatiivista. Because you are in prison. Koska sinä olet mielessäsi vankilassa. Siksi Jeesus tuli. To proclaim. Ja vaatimaan, julistamaan. Praise the Lord. He continues to say. Ja hän jatkaa sanomaan. To proclaim the acceptable year of the Lord. Tullakseen julistamaan Herran riemuvuotta. And the day of vengeance. Ja sitä päivää, jolloin Jumala antaa palkan. Of our God. Sitä päivää, jolloin saamme Jumalalta palkan. To comfort all that mourn. Ja lohduttamaan kaikkia, jotka murehtivat. I don't know if you can explain this word vengeance in Finnish. What does it mean really in Finnish? Vapautuksen päivä, Herran riemuvuotta, vapautuksen päivä. Vengeance in English means. Tämä vapautuksen päivä tarkoittaa englanniksi. If I do something wrong to my sister Maria now. Jos minä teen jotakin väärin sisarenta Maria kohtaan. And I hurt her. Ja loukkaan häntä. And I bring her down to low. Ja vien hänet aivan alamaihin. Somebody, yeah, or my friend Eric may come. Kenties ystäväni Erkki tulee. Of course, he may be powerful than I am. Kenties hän on vähän vahvempi kuin minä. And say. Ja hän sanoo. Because you have done this. Koska näin kohdellut Marjoa. I will do vengeance or revenge in other words. Ja niin minä annan takaisin. In other words, punishing me. Toisin sanoen minä saan rangaistuksen siitä. Because of what I did to Mario. Sen vuoksi mitä minä tein Mario. So this is what this verse is saying here. Ja siitä tämä jae sanoo, eli takaisin maksun aika. To proclaim the acceptable year of the Lord. Jotta julistaakseen sopivaa Herran vuotta. And the day of vengeance. Ja takaisinmaksun päivää. Listen to this. Kuuntele tätä.
to proclaim the year of the Lord. Julistaakseen Herran vuotta, which means joka tarkoittaa all the problems, all the afflictions, kaikki ongelmat ja vaikeudet, whatever the devil did to you and me, mitä tahansa paholainen tekikään sinulle ja minulle, Jesus came to revenge on our behalf. Niin Jeesus tuli maksamaan ne meidän puolestamme. Praise the Lord. And tell the devil, ja kerro paholaiselle, even if you close heaven for them, even if you closed heaven for them, vaikka oletkin sulkenut taivaan heidän puolestaan, even though you have afflicted them with kind of diseases, ja vaikka olet tullut saanut erilaisia sairauksia, even though you have tortured them, ja vaikka sinä olet kiusannut ja käynyt to revenge, niin nyt minä olen tullut, Jeesus sanoi näin paholaisen, nyt minä olen tullut kostamaan. And that's why the Bible says, ja siksi Raamattu sanoo, with his stripes on the cross, hän ristillään, we are healed, hänen haavojensa kautta olemme parantuneet. Because we were cast, koska meidät oli heitetty, when he went on the cross, kun hän meni ristille, he was cast, hän teki, so that we may not be cast, hänet tuomittiin, jotta me ei tuomittaisiin, koska tuomittu henkilö ei voi mennä taivaaseen, because of being on the cross, koska hän oli ristillä, we who are poor, me jotka olimme köyhiä, and now I'm coming back to Matthew's, ja nyt tulemme takaisin Matteukseen, he's not talking of riches, of material things. Hän ei puhu materiaalista rikkaudesta. He's talking of the spiritual richness. Hän puhuu hengellisestä rikkaudesta. Those who are poor in spirit, ne jotka ovat hengessä köyhiä, they'll be rich. Ne tulevat rikkaaksi. Praise the Lord. Amen. And so that when you bless your God, ja kun sinä ylistät Herraasi, Jesus has avenged for us. Ja Jeesus on tehnyt sen meidän puolestaan. Because he says, everyone was lost like a sheep. Sillä Jeesus sanoi, kaikki olivat eksyksissä kuin lampaat. But Jesus is bringing us up. Mutta Jeesus tuo meidät takaisin. I'm about to finish. Olen lopettamaisillani. And comfort all that mourn. Ja minä lohdutan kaikkia niitä, jotka kärsivät. You know, you can mourn even if you feel you are having everything you need in this world. Sinä voit olla murheellinen, vaikka sinä olisi kaikki asiat tässä maailmassa. This takes me to Genesis chapter 3. You are not reading because of time. Ja tämä tässä viitataan ensimmäisen Mooseksen kirjaan kolmanteen lukuun. Because when Adam and Eve were in the Eden, kun Adam ja Eeva olivat Edenissä, something that I'm talking about happened. Ja jotain tapahtui siellä. In verse 5 it says, jakeessa 5 sanotaan, for God doth know that in the day you eat thereof, then your eyes shall be opened, and you shall be a God, knowing good and evil. Siinä sanotaan, että niin, että Jumala tietää, että jos te syötte tästä näin, niin teidän silmänne avautuvat ja teistä tulee Jumalan kaltaisia. Again, you find another lie of the devil here. Ja täältä löydät jälleen yhden paholaisen valheen. This left a vacuum in our hearts. Se jätti, in our soul, se jätti meidän tyhjiä sydämme. In our spirit. Meidän hengessämme. That nothing can fill that gap. Ja mikään ei voi tätä tyhjötä täyttää. May I ask a question? Saanko kysyä kysymyksen? Among you here. Täällä teidän joukossanne. Is there anyone sometimes feel worried and feel things are not right? Ja onko joku, joka joskus on ajatellut, että ei ole asiat oikein kunnolla? Ja I believe there is. I believe there is. Uskon, että on henkilöitä. I believe there is. Uskon, että niitä on. Why? Miksi? The body we are carrying, se tämä ruumis, keho, mitä cannot be pleased with the things we see around. Tämä meidän kehomme voi tulla vain tyytyväiseksi niistä. But when you go back to your spirit, mutta kun menemme meidän henkeemme, and then it starts asking you, niin se alkaa kysyä, where is my place? Missä minun sielu kysyy, missä minun paikkani on? The body will be happy and say, kehomme on onnellinen sanoa, mine is the grave, I go back to the grave.
Minun paikkani on, kun minä menen tuonne hautaan. But the soul will keep on wondering. Mutta meidän sielumme ihmettelee. Praise the Lord. And this is now. Tämä on nyt se. Where the Bible says. Jossa Raamattu sanoo. When God was coming. Kun Jumala tuli. They were naked. He olivat alasti. And they were ashamed. Ja he olivat häpeissä. To go. Jotta voisivat. Before God. Heitä hävetti mennä Jumalan eteen. Sen siksi. They were naked. Koska he olivat alasti. Jesus. Jeesus. Went on the cross. Oli ristillä. He said. Hän sanoi. All. Kaikki. Is. On. Finished. Täytetty. Why? Miksi? The garment. Se vaate. Of glory. Kirkkauden vaate. The garment of peace. Rauhan vaate. The garment of happiness. Ilon vaate. That the devil took from Adam in Eden. Jonka paholainen vei Aadamilta Edenissä. And the man was left naked. Ja ihminen jäi alastomaksi. Jesus. Jeesus. Brought it back. Jeesus toi sen takaisin. On the cross. Ristillä. And who he believes in Christ. Ja kuka uskoo Jeesus Kristukseen. And seek after Christ. Ja etsii Kristusta. Is able. On hänen on mahdollisuus. To be clothed. Hänet puetaan. With that garment. Näillä vaatteilla. And will receive the glory. Ja saa kirkkauden. And will receive peace. Rauhan. He will receive joy. Ilon. Happiness. Onnellisuuden. From God. Jumalalta. Because the Bible says. Koska Raamattu sanoo. When they sinned. Kun he tekivät syntiä. In the Eden. Eva ja Aadam ja Eva tekivät syntiä. The angels were put on the gate. Niin enkelit laitettiin portille. With the force. Miekkojen kanssa. That nobody should enter again. Ettei kukaan pääsisi enää. To go and get the fruit. Saadakseen sitä hedelmää. But Jesus. Mutta Jeesus. Went. Meni. And passed through those swords. Ja meni näiden miekkojen läpi. Ja hänet läpi. Because of you and me. Sinun ja minun vuoksi. To take up that garment of glory. Jotta saimme jälleen tämän kirkkauden vaatteen. To come and clothe us with that garment of glory. Hän tuli ja paatetti meidät kirkkauden vaatteen. So that when we walk. Kun me kuljemme. We walk. Me voimme kulkea. As a children. Of God. Jumalan lapsia. So when the devil comes. Ja kun paholainen tulee. The Bible says. Raamattu sanoo. He is ready. Se on valmis. To advocate. Ja hän yrittää meitä saada. For us. To advocate for us. Yeah. I don't know this seminar. Minä en tiedä tänä iltana. The Spirit tells me that I have to close. Minusta tuntuu, että minun pitää lopettaa nyt. Though there are so many things that I would have said on this thing. Ja, mutta silti. But let me say this one lastly and then I pray. Antakaa minun sanoa vielä tämä asia, sitten me rukoilemme. Because it says to appoint unto them that mourn in Zion. Ja hän sanoi, että näyttäkää murehtivalle Sionille. To give unto them beauty. Ja että antakaa murehtivalle Sionille kauneutta. For ashes. Joka nousee. Give them oil of joy. Ja antakaa heille ilon öljyä. For mourning. Niille, jotka murehtivat. The garment of praise. Ja ylistyksen vaatteen. For the spirit. Hengelle. The oil of God represents the spirit of God. Öljy on vertauskuva Jumalan hengelle. Jesus says. Jeesus sanoo. I've been anointed. Minut on voideltu. To proclaim. Jotta voin julistaa. Deliverance. Vapautusta. He sent me. Hän lähetti minut. To set those who are bound free. Vapauttamaan ne, jotka ovat sidottuja. I'm finishing with First Peter. Ja lopetan ensimmäisen Pietarin kirjan. And that is free. We are not going to read. I just want to say what it says. 33. 3 verses 5. 3 chapter 1 up to 5. He says. My children. John. First John. My brother, we are children of God. Veljeni, me olemme Jumalan lapsia. Even now we are the children of God. Ja kun me tiedämme, että olemme Jumalan lapsia. But how we shall be is not yet revealed unto us. Mutta mikä meistä tulee, se ei ole vielä meille selvää. But one thing we know. Mutta yhden asian me tiedämme. We will be like him. Me tulemme olemaan hänen kantaansa. And he was that hope in him.
Ja tämän toimen me laitamme hänet. Purifies himself. Me puhdistamme itsemme. To be holy. Ollaksemme pyhiä. Because he is holy. Koska hän on pyhä. But why was he manifested? Mutta miksi? Minkä vuoksi hän tuli? Minkä vuoksi hän ilmestyi? Hän tuli. To destroy. Tuhotakseen. The works of the devil. Paholaisen työ. In your life and in my life. Minun ja sinun elämässä. He came. Hän tuli. To set us free. Vapauttaaksemme. He came. Hän tuli. To deliver us. Vapauttaaksemme. He came. Hän tuli. To give us peace and joy. Antaaksemme meidän vapauden ja ilon. As the true children of God. Ja ollaksemme Jumalan lapsia. Maybe you are here tonight. Kenties olet tänään täällä. I want to give you an opportunity now to be being ashamed. Minä haluan antaa sinulle tilaisuuden. That if you see in your life. Jos näet elämässäsi. In somewhere along the walk of the salvation. Jossakin tällä pelastuksen tiellä. Because God, the devil does not mind. Sillä paholainen hän ei. He would have bishop like me. Hän jopa. He doesn't care. Hän ei. The only person he fears is Jesus Christ. Hän ei pelkää minua, vaikka olen piispa. Hän pelkää ainoastaan Jeesusta. But even Jesus is trying to tempt him. Ja jopa hän Jeesusta yrittää. But because he was God. Mutta koska hän oli Jumala. He knew. Hän tiesi. So what about you? Mitäs sinusta? Paul says. Paavali sanoo. If I want to do good. Minä haluan tehdä hyvää. I cannot. Mutta en. I find myself doing. Things I don't want to do. Minä löydän itseni tekemässä asioita. Because the devil, koska paholainen, is rolling like a lion. Se kulkee ympäri to find everybody. Ja karjuu. So that he may devour. Löytäisi jonkun, jota pettää. Maybe you are here tonight. Kenties olet täällä tänään. I want to give an opportunity. Minä haluan antaa sinulle mahdollisuuden. Maybe you are okay. Kenties olet ihan ok. But what about your brother somewhere? Mutta sinä tiedät, että jossakin on veli. What about your sister somewhere? Mutta entä sinun siskosi jossakin? What about your friend somewhere? Mitäpä ystäväsi? What about maybe your neighbor somewhere? Entä sinun naapurisi? God is here today. Jumala on täällä tänään. I request you stand up on our feet. Minä pyydän, että nousemme seisomaan. And as we stand up on our feet. Ja kun me seisomme. Every one of us. Jokainen meistä. Knows his relationship with God. Tuntee oman yhteyden. Every one of us. Jokainen meistä. Knows where maybe he's bound. Ja tietää, missä kenties every on sidottuna. Jokainen tietää, missä meitä on kiusattu. And is not right with God. Ja se ei ole oikein Jumala. I want to give this opportunity. Ja minä haluan antaa sinulle mahdollisuuden, että voit lähestyä Jumalaa. Because we don't know what God is coming back. Sillä me emme tiedä, mitä Jumala tulee takaisin. Kaikkea se, mitä olemme tehneet. We want to be in heaven. Me haluamme olla lopulta taivaassa. And then after that. Ja sen jälkeen. If you feel. Jos sinusta tuntuu. And I'm saying if you feel. Ja sanon, jos sinusta tuntuu. There is something you want to bring before God. Haluat tuoda jotakin Jumalan eteen. I'm ready to pray for you. Minä olen valmis rukoilemaan. God cannot bring me here just to see these people. Ei Jumala lähettänyt minua tänne vaan. I'm sure there is something he made me come here. On joku syy, miksi hän laittoi. Jota hän haluaa, että minä teen, tapahtuu sinun elämässä. Menkää me Jumalan eteen. My Lord, thank you so much for listening to me. Kiitos, että olette kuunnelleet minua tänään. But I'm still giving room if there's someone who might need prayers. Mutta annan silti tilaa. Täällä on joitakin, jotka tarvitsevat rukouksia puolestaan. Olen valmis rukoilemaan sinun puolestasi. Raamattu sanoo. The Bible says in 2 Corinthians. Toisessa korintolaiskirjeessä. 1:18. 1:18. Maybe you can read that in your language. But Corinthians, that was a reading. First Corinthians. Ensimmäinen korintolaiskirje. I want to read that. Sen. Then we pray. Ja sitten rukoilemme. And I'm saying, if you feel you want to pray. Ja jos tunnet, että haluat sinun puolestasi rukoillaan. I'm ready to pray with you. Olen valmis rukoilemaan sinun kanssa. Yes. One. Ensimmäinen korintolais 1 ja. Yeah. 1:18. Puhe rististä on hulluutta niiden mielestä, jotka joutuvat kadotukseen, mutta meille, jotka pelastuneet, se on Jumalan voima. Amen. Halleluja. Kiitos. Yes. Can you repeat that?
Krististä on hulluutta niiden mielestä, jotka joutuvat kadotukseen, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. You know, the word of God is foolishness to those who are perishing. Jumalan sana on hulluutta niille, jotka ovat jotka you may think that this is just a man like me, that's an African. What can he do? Voit ajatella, että tämähän on vain ihminen kuin minäkin Afrikkalainen, mitä hän voi tehdä. But the Bible says, mutta Raamattu sanoo, it's the power of God. Se on Jumalan voima. And to us, ja meille. Who are being saved. Ja se on Jumalan voima meille, jotka olemme pelastuneet. I'm not talking of being saved from sin to salvation. En puhu siitä, että synnistä pelastukseen. But being saved from the bound, the bondage of the devil. Vaan puhun siitä, että meidät on pelastettu vihollisen. Because the Bible says in Mark, lay your hand in the sea. Ja Raamattu sanoo Markuksessa, laske kätesi sairaan päälle, että tulee paras. How it works is God, not me. Se on Jumala, joka tekee, ei en minä. So if you have any need that you want to pray about, jos sinulla on mitä tahansa tarpeita, jonka puolesta haluat, että rukoilen. I'll be happy to. Olen rukoilen mieleni puolesta. Oh, they're here. Can we all believe? Raise up your right hand. And I'm just giving this simple prayer. But I believe strongly in my heart that God is going to do a miracle in my life. Because a man can lie. But God will never lie. Hallelujah. Father Lord, you see this heart raised for you. These are not raised because of me. But they are raised toward you, O King of Glory. There are many needs, oh my God, that the people are frustrated. There are many prayer requests, Lord, that they are bringing for you. The Bible says it tells. Elijah was just a man like us. But he prayed that there should be no rain for 3 years. And there was no rain for 3 years. He again prayed that there would be rain. And there was rain of grass. Father, when the children of Israel were passing through the Red Sea, you told Moses, why are you crying for me? What are you having in your hand? Throwing in the water and bring it back. Today, what are we having, Lord? We are having faith before you. These are your people. They have faith upon you, Lord. They have raised their hands for you, King of Glory. How much I ask, O Jehovah, meet with each one of them according to their needs. Jesus, you are manifested to come and destroy all the works of the enemy. You came to give life. Sinä tulit antaakseni elämää. Ja annat sen rikkaasti. Your word does not come down. Sinun sanasi ei tullut alas. And come back to you. Ja lähtenyt kanssasi pois. Without doing what it came to do. Ei ilman, että se tuli tekemään sen. Amongst these people. Herra, siunaa näitä. There are people who are sick in their bodies. Siellä on ihmisiä, joilla on aivan. According to your stripes. All diseases and sicknesses were taken away. I come to the devil now. I come to the demon of sicknesses. Get away! Get away! Go away! Leave the children of God alone. Holy Spirit, I welcome you. Holy Spirit, welcome you. Holy Spirit, welcome you. Holy Spirit, welcome you. Holy Spirit, welcome you. Let's start at the floor right now. Touch everyone, my Father.
those who are broken in heart, those who have no peace in their minds, Father, give them peace of mind. Those who have no joy, give them joy, my Father. Touch each one of them. Touch each one of them. When I go back to Kenya, I want to hear a good report that they have done it, my Father. That they have performed it, my Father. That they have done a good work. Because that is where you came. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Let's give a hand clap to Jesus. Give a hand clap to Jesus. You will be meeting all this, and each one of you will get a result if you believe. Jokainen teistä tulee saamaan vastauksen näihin, jos uskoo. Allow me to do the last thing, then I sit down, sister. Antakaa minun tehdä vielä yksi asia, sitten minä käyn istumaan. As I said, my coming here. Minun tulemiseni tänne. Will further strengthen the relationship between the Zion UK and Zion Philly. We can sit down. Voitte istua. We can sit down. Minun tulemiseni tänne, se on lujittanut just suhteita Zionin ja Zion Harvest Missionin kanssa. And I want to read a story of two friends who are working together. Ja haluan lukea tarinan siitä, kertomuksen siitä kahdesta ystävästä, jotka kulkivat yhdessä. And I will sit down. Ja sen jälkeen menen istumaan. I know God will bless you. Ja tiedän, että Jumala siunaa teitä. Now here's the story. Ja tässä on se tarina. A story tells that two friends were walking through the desert. Tarina kertoo, että kaksi ystävää kulkivat erämaan lävitse. During some point of the journey. Ja yhdessä vaiheessa matkaa. They had an argument and one friend slapped the other one. Ja heillä oli erimielisyyttä ja toinen läpsäsi toista. In the face. Ihan suoraan kasvoille. The one who got slapped was hurt. Ja se, jota lyötiin, niin hän loukkaantui. But without saying anything. Ja häntä koski, mutta hän ei sanonut mitään. Wrote in the sand. Hän ainoastaan kirjoitti hiekkaan. Today my best friend slapped me in the face. Tänään minun paras ystäväni läimäytti minua. They kept on walking. He jatkoivat kävelyä. And then they found an oasis. Ja sitten he löysivät keitaan. Niin, he löysivät keitaan, jossa he päättivät ottaa kylpyn. The one who had been slapped. Ja tota niin, se jota oli lyöty. Got stuck in the mire and started groaning. Ja hän meni sinne ja hän alkoi hukkua. But the friend who slapped him saved his life. Mutta se ystävä, joka oli häntä läimäntänyt aikaisemmin, pelasti hänet. After he recovered from the near drowning. Ja kun hän selvisi siitä melkein hukkumisesta. He wrote on a stone. Niin hän kirjoitti kiveen. Today my friend saved my life. Tänään minun paras ystäväni pelasti minut. Then the friend who slapped him and saved his friend, his best friend, asked him. Ja se ystävä, joka oli läimäyttänyt, kysyi hänen parhaalta ystävältä. After I hurt you, kun minä loukkasin sinua, you wrote in the sand. Sinä kirjoitit hiekkaa. And now you write on the stone. Mutta nyt sinä kirjoitat kiveen. Why? Miksi? The other friend replied. Siinä tämä toinen ystävä vastasi. When someone hurts us, jos joku loukkaa meitä, we should write it down in the sand. Meidän tulee kirjoittaa se hiekkaan. Where the winds of forgiveness. Jolloin unohduksen anteeksiannon tuulet. Can rest it away. Voi pyyhkiä sen pois. But when someone does something good for us. Mutta kun joku tekee jotakin hyvää meille. We must engrave it. Niin meidän tulee oikein kaivertaa sen sinne kiveen. In a stone. Kiveen. Where no wind, jos mikään tuuli, can ever erase it. Ei voi koskaan pyyhkiä sitä. Like write your hearts in the sand. Opettele siis kirjoittamaan loukkauksesi hiekkaan. And benefits in the stone. Ja kaikki hyvät asiat kaivere kiveen. Wow. They say, he sanovat, it takes a minute to find a special person. Kestää yhden minuutin löytääkseen erityinen ihminen. An hour to
to appreciate them. Ja yksi tunti ylistää heitä tai to love them. Yksi tunti kehua heitä, yksi päivä rakastaa heitä. But then entire life. Mutta täällä kokonainen elämä. To forget them. Unohtaakseen heidät. We in Kenya. Me Keniassa. We have been great. Me olemme kaiverrettu. Your help. Teidän apunne kautta. And assistance. Ja teidän avullanne. And friendship. Ja teidän ystävyydellänne. In our hearts. Se on kaiverrettu meidän. Nothing so ever. Jolloin ei mitään. Koskaan sä pysty sitä pyyhkimään pois. As I sit down. Kun minä menen istumaan. Pray for us back home. Rukoilkaa meidän puolestamme kotona. As I say, there are so many problems. Kuten sanoin, siellä on niin paljon ongelmia. But we only trust in God. Mutta me luottamme ja uskomme Jumalaan. He will do what he can do as God. Ja hän tekee sen, minkä hän voi. Mm. Lastly, lopuksi. I said this even to your elders yesterday. Minä sanoin tästä aikaisemmin teidän vanhemmille. I can see in this country there is plenty. Näen, että tässä maassa on paljon. And it seems everything I see is new. Kaikki, täällä on niin valtavasti kaikkia, kaikki on uutta. My appeal is this. Ja minun pyytäni on tämä. What is the trash to somebody? Mikä on roskaa toiselle? What is trash? You know what trash is? Yes. Can you explain to me how to do the right thing? The trash that is waiting for someone. Something which is like you are throwing it away. Yeah? Thank you. Yeah. Which is a trash to somebody. Joku toisen roska tai might be a fortune to somebody. Niin se voi olla toiselle ihan pääsy omaisuus. Praise the Lord. Ylistys Herralle. So if you have things like computer, for example. Ja jos teillä on vaikka laptops, for example. Tietokoneita tai läppäreitä. You know those kind of things. Noita asioita. Like me in my office, I don't have even a computer and I'm a bishop. Minulla ei ole sitä tietokoneesta ja minä olen sentään piispa. So what I'm saying, se, mitä minä instead sanon, of wasting them or throwing them, sen sijaan, että heittelitte pois niitä, they can be a fortune to some people back home. Niin ne voivat olla joidenkin ihan täysi omaisuus kotona. So mutta he rakastavat teitä niin God paljon. Bless you. Jumala siunatkoon. Jumala on hyvä. Thank you.